Toinen vielä liikkeellä. Maisalaaksojen Rock lähtee tuosta keskeltä kaikkein vahvimmin. On ajanut jo lähes kiinni Siiri Rainion. Ja näin Maisalaakson vauhdittamana tätä toista erää viedään. Siiri Rainio on tilastoissa vajaa parikymppään Maisalaaksoa kovempi, mutta kuten sanottu jo aikaisemmin tilastojen mukaan näitä kisoja ei välttämättä urheilla, ja Maisalaakso on nyt näyttämässä meille, että tilastot ovat paperia. Tulee kärjessä loppusuoralle Siiri Rainio, Jaskian kenttäurheilija, ja Maikan Liukka on ollut kuitenkin tiukkaa päästöä. Liukka on ehkä hieman tasaisessa edellä, mutta Maisalaakso IF Rock tulee voittaa tämän toisen erän. Laakso ykkönen, Liukkonen erään kakkonen ja Rainio kolmas.